On se tuulinen paikka. On. Ainakaan itikoita ostaa. No ei, se on kyllä. Sitten viime kesänä niitä ampia siellä paljon. Siinä oli se työmaakopiksi semmoinen iso kontti. Niin ne teki sinne alle pesän. Niitä oli sitten, aina kun siellä oltiin kahvilla, niin niitä lenteli. Meillä oli siellä Leinolassa oli kans sitten, siellä oli muoviämpäri väärinpäin. Vajassa. Niin vajassa. Puuvaja oli, niin se oli vain niin kuin suolasta. Sieltä pääsivät, ampiaiset pääsivät sieltä alta sitten sinne muoviämpäriin. Ne oli tehnyt muoviämpäri täyteen. Pesä. Ja sitten se oli semmoinen 10 senttiä oli niin kuin toisesta reunasta vielä nostanut sitä ämpäriäkin. Joo. Ne koko ajan, ne rakensi kyllä valtavan pesän, mutta ei sinne ollut menoa ennen kuin oli kovat pakkaset tullut. Ja minä muistan, että ne pikkuinen ovenkielessä sinne oli tehnyt tuo ampian pesän. Joo. Sehän oli aina ehkä tarvinnut palauttaa ovia oikein vähän kovemmasta. Taisto haki puita ja sanoi, että hän oikein varovasti otti ja sitten viimeinen putosi saunun päälle. Sitten tuli kiire. Kävi siellä Pirjon Tomikin sattumalla ja sanoi, tuli siellä kysyttiin päälle, kyllä oli vihaisia. Toinenkin menee. Sehän on ihan se kanssa. Mihin se meillä Miikeriksi se? Ne teki puita. Ja se sanoi, että se oli ampia siellä olen. Mä näyttäisin sille vaan myrkkipöntön kätteen, että tuossa on, annoin siitä, että toukohan tuo. Kyllä se oli sanonut, koska ei siellä sitten ollut. Se on niin rauhallinen ja tyynen. Joo, ja tosiaan että se niinku eläimeen vaikuttaa sen. Ennen se sitten. Niin. Siinä on Lidassa kanssa aikamoinen missi. Joo, Lidasta tuli messukeskuksessa joulun. Kyllä hienosti on mennyt noiden kohdalla. Niillä ne on ollut kyllä oikeasti tosi niin onnistuneet. Ollaan ihan rauhassa. Joo. Onko nyt pentuja tulossa? No ei nyt, mutta kesällä mä aion laittaa tuon Elmanen koskaan. Aika rankkaa varmaan se pennut. On siinä hommaa. Sitten tässä on erilaisia tämmöisiä. Pitääkö ottaa ikäjärjestystä, kun täällä ei ole pappeja? Ei ole pappeja. Niin. No sitten Leena puro. No, niin mä tässä niin kuin ajattelin. Minä lähden sitten Joo. Auvoinnin kanssa. Mites meidän kanssa on? Otatte Oulaissa yötä vielä vai? Joo, ollaan. Ollaan yksityistä. Aamulla vähintään. Joo. Ja se äitikö voi ihan hyvin siellä? Se oli oikein piirteis. Se oli oksentanut pikkusen. Kappia kanssa oli Joo. Se oli oikein. Joo. Joo. Verenpaineen ei saa siitä. Ai jaa, se oli uusia. Eilen kun me käytiin siellä, niin se oli aika lailla siinä töissä. Minä jos ottaa asiaa. Joo. Pystyykö se vielä niin kävelemään? Ei vaan silloin. No ei ainakaan kävellä. Joo. Joo. Puolessa oli. Joo. Kyllä se kuulemma käsityksen mukaan se pystyy kävelemään, kun on aikaa. Joo. Aikaa, kun taas hätääntyy. Niin. Me oltiin se Tiinan ja Teemu tuli silloin, ne tuli aaton. Ne oli justi ollut siinä oksennustaudissa. Joo. 2, kun menee sänkyyn. Kyllä hyvin nukuttaa 10. Sittenkin tuntuu, että riitti touhua. Ihan varmasti. Huomasitko Veena, mitä mä kävin hakemassa? Näyttää olevan lautani täynnä.
kuitenkin aika riittosallessa. Joo. Kumpi lähtee lasinaston suhteen? Tänimmäinen Joo. vissiin. Mäkin käyn hakkeen voiteita kahvua. Mutta me ei sinä vanhempana ei. Polttaa pöytää. Voi että. Käydäänkö teille kahvia? Joo, kyllä mä aina käytän. Mutta mulle ei tarvitse vielä. Otatko teitä? No, mulla on vettä, niin mä otan sitten tuolta. Joo. Koitkaat sitten. Kahvun sitten vaan. Joo. Mä oikein nyt nautin. Se pitkän kaavan mukaan. Ja sitten hetki levätään ja otetaan uskia. Reijo. Ei varmaan se aika. Markku. Mutta kerranko sitä nyt 6 Haloo Markku. No hyvin harvoin. Terve, terve. Kiitos, kiitos. Enhän minä vanha vielä ole. Joo. Ei vielä, huomenna vasta. Huomenna vasta, että on jo yli 60. Niin. Joo. Ei, minä sanoinkin tässä, että niin, en minä usko, että nämä on 60 vielä tästä. Aika jännä. Kun 50 täytti, niin se tuntui pahalta, mutta 60 täyttämistä ei enää huomannut. Se on. Ei se on tuntunut missään. Ei sille vähän mitään. Niin. Niin, mutta ottakaa, mulla tulee 60. Joo, näin on. Ai se raapasee. Se aijaa. Onko sulla siellä? On ne täällä jo. Onko se lähellä? On. Säkin oot niin nuoren näköinen aina. Joo. Kaikki ihan samanlaisia kuin ennenkin. Ei se ikä näy. Onko se nyt jouluaikaa? Joo. Mä oon yrittänyt hyvin pitää. Sä oot pitänyt Joo. selvästi. Te ootte pitänyt molemmat toisianne hyvin. No, kyllä ne tekee. Niin, mutta siinä on sitten se, mitä näyttää sitä päältä se toinen tanko. Se on vähän niinku murtunut siitä, että sitä ei varmaan ei saa kokoa. Että pitääkö sitä jollakin ilmastointi? Kato mitä vähän Kyllä mies sitä, niin. korjaa. Onko nämä muuta sulta? Ei pitäisi olla muuta. Miten sitä sitten voi oikein suolata? Teillä on Niin, ja sitten tänä taas iltana sitten visin matka. Niin. Meillä on pisin matka, kun jättää ovesi. Kiitoksia kun pääsit. Joo. Kyydissä. Tuli se melko mutka, 70 kilometriä ylimääräistä. Joo. Mä koitan korvata taas jotakin. Se ottaa kirjoja, kun tulee, niin mulle siellä. Joo. Ja luohan sitten se kirja, jonka mä toin. Joo. Mä sivistän itseäni se toisen puhdistus. Sopii, onko se vielä? Mulla on aukko sivistyksessä, vielä mä en ole sitä lukenut, niin pitää nyt. Ja Jukko Lautanen. Joo. Sen kirjaa minä kyllä Ei pitää katsoa. Sen ulkonäön takia. No jää sen hyvän lausuntojen takia on heti mulla niskakarvat pystyy. Ai niin, suomalaista miehistä se on lausunut pahaa. Oliko se pahasti sanottu? On. Mutta eikö se ole suomalaisen kanssa naimisissa? On, mutta se on virolainen. Eikö se ole puoleksi virolainen? Niin. Jos on puoleksi virolainen, se on kyllä suomalaisten mielestä Silloin. kokonaan virolainen. Jaa. Mulla on virolainen työkaveri nyt tuolla se Merle. Se Joo. kyllä näyttää niinku ilotutelta. Onko se mies vai nainen? Nainen, Merle. Ai se on nainen. Ja minusta päin miestä. Mä ajattelin, että se on miehen nimi. Merle. Joo. Sen pojan nimi on Raivo ja se sukunimi on Raivo miten se, Over. Niin, se on nyt armeijassa. Eiköhän se lapsirukka kuule nimestään. Ei Raivo, kun Rivo ja sen Merlen isän nimi on Raivo, niin se on. Rivo nimi, joo. Härky. Joo, se poika olisi haluaisi kyllä vaihtaa sen nimensä, eikä yhtään niin. Siellä tähän auki. Sekä auki. Ei ole auki. Joo. Kukaan teitä saavuisit sen paremmin avata. Miten on parempi? Sä oot 2 kertaa avannut niin 5 kertaa. Niin, eli tavallaan voisi sanoa, että illan kokemuksella. Joo. Petri oli niin ilostunut, kun tuli sulta kirjaa.
että oikein tulee niin tavallinen vanhanaikainen kirja. Ettei ole tullut niin puhelimeen vaan viesti. Niin. Siinä harvemmin enää tulee. Sen on viimeisen. Me ei oikein paljon käytä aikaa näiden biisien valitsemisessa. Tota on ihan hyvä ollut toi musiikki. Joo. Me ei huolinnut niitä meidän kodinkoneelta itsellensä, vaan ne halusi jonkun pesukoneen nyt on sieltä. Me vähän kuunneltiin Spotifyta ja sitten päätettiin, että mitä otetaan. Ja pakastiin. Me jouduttiin ne isot raahaamaan sitten ovella. Tämä on määrittäjä Jumalalla. Niin ne tai niin siis siihen vertaan. Ja no, se on rivistä pois. niin mun mielestä Ja siis varmaan semmoinen, voisi sanoa semmoinen peruskala ja niin on aivan kauhuissa. Mutta se oli ihan hirveä. Meillä oli se Eikö se? optimisti jolla. Siitä mä olin. Joo. Siitä tuntuu, että ei tule ikinä mitään. Sukan kuivaajalla. Apuhaltimella ja sitten lastalla Onko se niin, että mihinkään ei pääse karkaamaan? Niin kuin mäkin sanoin, että isän ja tenavilla pääsee karkaamaan, mutta koivalta ei. Joo, ei pääse. Joo. Ja sitten kun mä käskin syömään, niin joo, koira on ainoa, joka kuulee. Joo. Eikä varmaan myöhässä. purjeineen Siinä on Silloin se meni sitten Matin hakemaan. Joo, purjeineen maksusta. Joo. Jännä. Niin nyt pitää saada 4 sasittia eri tuomareilta 3 eri maasta. Ja ensimmäiseen ihmisen välillä pitää olla mitään 6. Ja ne on semmosia, että jos on niinku vannoutunut harrastaja, niin hän niinku kulkee paikasta toiseen ja yrittää niitä saada, että sitä ei niin vaan saa sitten. Joo. Se vaatii oikeasti sen, että pitää olla. Joo. Toskalla odottaa nyt vahvistusta se. Joo. Se on Suomen, Norjan, Eestin kanssa. Joo. Tomma ostetaan kesällä tuolla Elmolla. Ja siinä voi tulla sitten ton värisiä ja tommosia blenheitä. Joo. Siitä voisi tulla jotakin hauskaa.